pitäisi olla kaikki kondiksessa ja päästään näkemään. En kyllä olettanut, että Iceboxia tullaan näkemään, mutta Playzonella on kyllä, sanoisin, että aika vahva Icebox. On itse asiassa tainnut Playzoneen vastaan pelata tässä kartassa itse. Ja kyllä tajettiin ottaa aika hyvin tukkaan niiltä. Tullaan tänne takaisin studion puolelle vielä hetkeksi. Kerro tosiaan, te pääsitte pelaamaan tätä karttaa, minkälaiset muistot. Ehkä päällimmäisenä huonot, mutta miltä tuntui pelata Felissä? Oli kyllä, siis Felissä oli aivan älyttömän mukava pelata. Ja vaikka nyt, okei, ei tullut menestystä oikeastaan mitenkään, mutta oli se kyllä älyttömän mukava pelaaja. Kiva pelaa aina toisiin suomalaisiin tiimeihin vastaan, se on jotenkin tosi hyvä fiilis siinä. On se vähän eri, kun on pelannut tuolla VCT-karsinnoissa ja näissä, niin nyt eri maalaisia jengejä vastaan, niin onhan se vähän eri, että ei ole semmoista, tiedätkö, Suomi-connectionia siinä. Voi heittää aina hyvää meemiä chatissa vastustajalle, kun on samankielinen jengi siellä vastassa. Ja kyllä. Täällä muutama sekunti vielä päästään odottelemaan, mutta niin kuin todettu, Visu Gaming vastaan Playzone, tästä sitten voittaja pääsee 2G4 vastaan ja sittenhän me päästään starttaamaan tämä matsi ja nähdään sitten, kun nämä kaksi pääsevät kohta kohtaamaan toisella. Kyllä. Tässä pikkuhiljaa, joo, 30 sekkaa, siellä on timeri lähtenyt käyntiin ja nähdään, että kolmen miehen stack on täällä Visulla A:n puolella. Voi olla, että lähtee jotain aggressiivista pelittelyä, heittääkö varmaan tosta vähän darttia tonne beltille ja saa nähdä, että lähteekö polvi ja hiiberi puskemaan sitten tota lattia vai onko ihan tämmönen defensive setupi. Kohta se nähdään ja 3 sekuntia, niin päästään katsomaan itse semifinaalia Felin Valorant Cup kautta numero 2 ja sinne päästään sitten saman tien hyökkäämään kohti B-saittia pistoirundi kyseessä ja näin me päästään käynnistelemään tämä matsi ja pienten teknisten vaikeuksien jälkeen, mutta täällähän sitä ollaan jälleen kerran huippumatseja 2 luvassa ja sit se on siinä, joku pääsee poikaa nostamaan ja 1 500 €. Kyllä, ai että, on kyllä hyvät palkinnot ja kyllä se poika on se suuri juttu, miksi tää halutaan voittaa. Kyllä. Ensimmäiset 2 fragia menee siellä, mutta Hiberi ottaa sitten tämän jätin tästä pois päiväjärjestyksestä. Hiberi menee katsomaan lisää sieltä, ottaako seuraavan 7, mikä juoksee tämmöinen kulmaukseen, mutta siitä laitetaan iluri pakettiin ja Hiberi on, hän on valmis tähän matsiin semifinaali ja hän haluaa ton finaalipaikan. Rupaa pelaamaan hyvää peliä tuossa boksin takana, keltaisen boksin takana, mutta sieltä ottaa feikin yhden tärkeän frakin. Siellä on sitten kaalla 3 vastaan, viimeinen kaveri enää jäljellä ja sen jälkeen Playzone ottaa ensimmäisen rundin kotiin. Joo, sieltä feikuni ottaa aika isoa, 4 härkää tuohon. Kova defense, vaikka Hiiberi pääsi sieltä vähän pelottelee, sai 2 pikkiä tuo Reina, kun saa full healit tuossa pistoolikierroksessa, niin se on kyllä pelottava. Ihan hyvä retake yritys Visulta tossa. Ei aivan pystynyt Fekuni vastaan tekemään tarpeeksi. Siellä vähän Roxilla taisi linarit joko missata sillä Viperilta ja sitten osui siihen Sage seinään, niin ei pystynyt oikein afterpanttiin pelaamaan ja Fekuni joutui ottaa sit aika iso. Kyllä, nyt tähän kartassa yksi Viperi pitää tätä B-saittia ja jälleen kerran lähdetään puskemaan B:lle ja saman tien Visu lukee tämän hyvin, lähtee puskemaan myös koko joukkue sitten tuonne B-saitille ja kohta rymistellään kaikki täällä B-saitilla. Miika tässä valmiina, katsotaan sitä, että antaa pitkäisiä luotia. Tänne kumminkin juostaan aika pitkälle tuonne spammin puolelle ja nyt ruvetaan laittamaan sitä. Polvi pistää sitten ensimmäisiä, laittaa vielä toisen. Polvi jatkaa siihen, mihin jäi viime kerralta ja 2 frakia heti kouraa ja nyt joutuu sitten lähteä pelaamaan näitä 3 Playzonelaista vastaan. Pikkasen heittää sen savua eteen ja nyt rauhoittuu pikkasen peli. Kyllä, hyvät damaget on Visu saanut. Kaksi pelaajaa siitä jo alas. Nyt sieltä Feikuni korjaa Hiiberi ja Xauberi alas ja haikitti ottaa sitten Miikasta siitä vikana. Tosi hyvät damaget tossa alussa, että oli vielä 4v3 situation Visulla Visu eduksi ja kyllä Playzone, heillä oli nuo Spectret ja Vandalit, niin sai käännettyä sen vielä takas niiden eduksi, mutta tuo on kyllä oikeasti iso damage ja sieltä taisi tippua jopa Spectre ehkä 2 ihan alas. Kyllä. Alas, jota Playzone ei pysty sovella. Ja tämähän sitten on asekierros, sieltä löytyy ostoa takaa tuolta Visu Gamingin puolelta ja katsotaan miten he pystyy lähteä puolustamaan Playzonea. Tässä katsotaan, lähdetään tekemään vähän puskua tonne A-saittia kohden, hitaasta semmoista, sille lähtee drone katsomaan ensimmäisenä ja katsotaan löytääkö sillä
siitä sitten ketään se ammutaan ainakin saman tien alas ja polvi ottaa sieltä ensimmäisen, tappaa feikini siihen paikkaan, entti fräki siitä polvelle, loistavaa tekemistä polvelta. Ja ottaa vielä toisen kyllä tämä polvi, no nyt sitten Roksia kun käy nyt viitaamassa, Xauberi täällä, vanha kunnon maestro, maestro Xauber ottaa sitten iluriin ja nyt on sitten Blades on nämä kaksi agenttia jäljellä. Kyllä ja Mikastilla on tosi vahva haju täällä, että puskenut flänki just silleen hyvin, ei ehkä overextendaa. Voi ottaa hakea tuota Roksia tuolta, mutta ei ihan näe, mutta tosi hyvä info, että ne on tuossa aulassa, että ei pääse mihinkään karkuun. Mikastilla on hyvä holdi täällä. Ja siellä on kolme miehen holdi sitten aasi täällä, ei pitäisi olla mitään chanssia sukapomillassa. Kyllä. Katso, näetkö tuossa Miika, katso vielä vähän väärään kohtaan, mutta sitten lähti sähäkkä saman tien. Se on tuo tota noin niin, kovan pelaajan flikki. Ja sieltä vielä toinen, samanmoinen. Kyllä. Sukapommi vähän kutitteli siitä Miikastin päältä, mutta ei ihan saanut tuolla Beckerettä enempää. Ja se on semmoinen tietynlainen haikeus ainakin omassa mielessäni pyörii. Se on tää päivä, tää kausi on paketissa ja sen kunniaksi laitetaan vanhat kunnon vielä viimeiset kotipizza lahjakortti. Jos haluat voittaa kotipizza lahjakorttia, kirjoita chattiin kotipizza. Jos haluat voittaa Jimsin lahjakorttia, kirjoita chattiin Jims. Kyllä. Ai että, nyt kannattaa osallistua. Viimeinen chanssi tällä kaudella ainakin osallistuu. Kyllä, että kauden kaksi arvontoja ei sitten enää ole. Kyllä. Joo, tänään jaetaan. Jep. Ja kuka ei haluaisi kotipizzaa? Nimenomaan. Ja ainakin kundi haluaa varmaan kapan spesiaalin ainakin. Veikkaisin näin. Se voi olla. Nyt ensimmäistä asekierrosta nähdään ja siellä on kyllä polvi hyvässä positiossa. Tää ollaan taidettu kuulla. Pelaa kyllä tosi hyvin tätä. Ei anna turhaa infoa siitä. Pelaa. Oi, Miikasti tippuu kyllä siitä Roksielle, eikä ihan insta tradea saatu. Haikitti hyvin kakko sieltä polvin positioni vielä tuon ekan piikin jälkeen ja nyt rauhoitetaan. Ja siellä on Feguni puskenut alle aivan älyttömän kovaa. On sen verran vahva positio, että se ei voi muuta kuin rotatee. Yep. Blade Zoneen tyypit tonne aale ja hiiperi kyllä jää tässä ihan vaan. Ei siinä oikein pysty. Käytetään vielä ulti sen jälkeen ja nyt on sitten kahdella viittä vastaan tämä peli. Kyllä, tossa kyllä näkee, että mitä tuhoa se Cypheri voi tehdä, kun painaa tonne pikku lurkille vähän flänkkää. Ja siellä ollaan neljän miehellä B-aulassa ja sillä väli Feikuni on lurkanut tonne aasitelle. B-aulasta saadaan kaksi pikkiä, Feikuni kertoo aasite tyhjä, mä saan tästä pikin. Ja 5v2, ei varmaan lähde tota noin niin tässä Nomi ja Xauberi enää haasteilee. Haluu säästää pyssyt. Fiksu peli ja lähtee vielä semmosiin paikkoihin, mistä ei sitten varmaan nyt tuo Blaydson pääse heitä hakemaan. Kyllä. Ja hyvin käyttää Nomi tossa dartin vielä, Roksi ei pääse ihan instana puskeen tosta. Yrittää vähän haistella tätä pyssyä. Täällä on luultavasti Blaydsonen puolella sen verran hyvä rahat, että voisi melkein lähteä hakemaan, mutta ei lähde ihan turhaa siellä. Ja Feikuni 7-1-1. Mä puhuin noista vahvoista cyphereista, kun ne pikataan tähän. Okei, 4 rundia mennyt, mutta kyllä Feikuni on näyttänyt jo tässä, että jätkä on kyllä konsistent. Se on ja mä veikkaan, että samaa tahtia nähdään kyllä tää loppupeli. Veikkoan samaa. 1-3 meillä täällä tilanne ja nyt sitten nähdään. Siellä on taas kovat pyssyt, hyvät shieldit. Xauberi ei saa ostettua täyttä shieldia, mutta ei se väljäpuoli. Kaikin pystyy lähteä vähän tekemään tuhoa. Nyt pelaa erittäin hitaasti Blaydsonen tämän rundin ja tähän kyllä vastaa Visu. Olvia sieltä sitten hiperi kuolee tonne putkeen, eikä se onnistu siinä. Otetaan hyvä fräki kyllä siitä. Katsotaan miten Visu pystyy yhtä lähtemään puolustamaan neljällä. Kyllä, olipa hyvä positiona tossa haikittelee. Täysin dinajataan tuohon Visun puskuun. Hiiperi ja polvi on aivan älyttömän vahva duelisti duo tuolla. Yrittää hakea pikkiin, mutta ei saa. Siellä on vahvempi holdi. Siellä on haikitti ja holdaa siellä spawnissa. Spawnissa taisi olla Sugan kanssa. Ja hyvä entry siitä ja nyt rauhoitellaan vähän. Ja ei lähdetä ehkä aggressaa sitten ja antaa sitä advantagea tossa vihun puolelle. Halutaan mennä vielä yhdessä tonne aasitelle näköjään ja siellä on pelkä kautta. Xauberi pystyy kyllä tekee. Maistro täällä, käydään kumminkin samantien nostamassa, mutta yrittää ottaa vielä lisää sieltä, mutta tämän jälkeen hoitaa sitten Suga
tämän homman ja nyt lähdetään sitten puskemaan viidellä. Kolmea vastaan suka näyttää sieltä saamaton spikein laitettua kiinni ja tähän sitten haastetaan polvi täältä ylhäältä ja kaksi enää jäljellä tuolla Visu Gamingin puolella. Taitaa lähteä vähän vielä tässä sitten kattoon varovasti Nomia. Miika sitten tässä menee katsomaan, että Roksi on kyllä täysin valmiina tähän ja kolmas sieltä sitten tälle jättipelaajalle ja Miika kuolee siihen paikkaan. Nyt ei neljään sittyy meillä nyt sitten tämä semifinaali. Kyllä, siinä yrittiin vissiin vähän lähteä haistelemaan ainakin pyssyyn. Pari pikkiä jos siitä olisi saanut, niin olisi siitä voinut rundi kehkeytyä, mutta Playzonella oli kyllä sen verran vahvat positionit tossa, että ei minkäänlaista chanssiä, että siinä taisi ilurikin pelaa, haikittiin, ei kun Roksien kontaktista, että jos Roksi olisi kuollut, niin se olisi kyllä treidattu siihen tosi hyvin. Ja kyllä Playzonella on vahva tää Icebox. 4-1. Ei oikein Visu Game ole päässyt tässä kartalle ei, vielä. Ei oikein. Ihan hyvää tekemistä, mutta sitten kyllä aika vahvalta kyllä tää Playzone näyttää. Iceboxi tässä nähdään ja katsotaan mitä Fakeni saa täällä. Jälleen kerran toi duo. Hiber polvi tuolla tekee myyrän työtä. Polvi katsoo tänne ylös ja nythän täältä tulee kaveri haastamaan. Ja toinen sieltä tulee ihan tuolta ruovaksesta ja otetaan vielä toisen siitä Nomin pakettiin. Ja näin ikään sieltä sitten saadaan nämä kaverit tapettua pois. Kyllä, Fakeni teki hyvä spotti siinä. Taisi sillä hypyllä huomata sen pusku ja ei lähtenyt overextendaa ennen kuin tiimiläiset tuli siihen ja heti kun tiimiläiset tuli, otti sen ekan kontakti, otti sen ekan piikin, niin Fakeni piikkaa siitä ja saa sen toisen jetin siihen ja sitten saa vielä sova siitä ja tämä rundi onkin sitten ohi. Tämä alkaa olla ehtoon puolella ja taidetaan vielä toi Miikakin kertoa hakemassa tälle, Miikka saa yhtä fragia sitten. Nyt alkaa tulla pikkasen kiire, ottaa sitten kumminkin yhden seitsin pois, mutta sen jälkeen tuleekin runtua ja yhteen viiteen siirtyy tämä matsi meillä täällä. Ja vahvaa tekemistä Playzonella. Kyllä, erittäin vahvaa ja Playzone on kyllä hyvin pelannut pois tuota hiiperin polvikomboa. Nyt se polvi saa kyllä tuon operaattori, mutta saa nähdä, että pystyykö Playzone pelaa sitten kamalla sitä pois ja saako dinajattu sitä polven operaattoria hyvin. Se on kyllä erittäin vahva ja se oli monessa myös highlight-riileissäkin. Niitä löytyi muutamia kappaleita ja nyt katsotaan. Nyt ehkä se tarvii, että polvi pääsee hieman tähän matsiin mukaan, pääsee tällä operaattorilla sitten ottamaan. Tällä kertaa ei ole alle hirveästi valumassa kavereita. Miika kumminkin taitaa kuulla, että tänne rupeaa tulemaan. Käyttää tuon ultinsa sitten tuon saman tien. Sillä päästään pikkasen estämään. Se tulee kumminkin todella vauhdikkaasti ja huhhuh! Kyllä nyt tossa annetaan kyllä loistava suoritus. Siitä vielä toi ulti pois ja huhhuh. Kyllä. Tulipa isosti haikitti tohon. Miikasti ulti ja siinä haikitti taisi olla joku 50 HP, kun se ulti ottaa niin paljon helttiä sulta pois, mutta isolla confidenceillä painaa kerran right-klikkiä ja siinä on Miikastille ja sille ultille heipat sanoo. Kyllä, lähtee sitten tosta teitsi pois, Sauberi tulee täältä keumaan duuniansa, Sauberi ottaa sitä Roksia ja katsoo sinne yläkertaa, sieltä vielä yrittää saada, mutta Iluri vai täällä sitten Fakeni ottaa hänet ja Nomi ottaa vielä sieltä lisää, nyt on yksi vastaan kaksi täällä tilanne, enää ainokainen tuolla Nomi jäljellä. Nomi taitaa ihan just nähdä. Menee vielä kääntämään tonne boksin taakse, mutta siellä alkaa olla monessa kulmassa kaveria. Nyt on pikkasen kiire jo ja sieltä ottaa yhden härkäsen, mutta sen jälkeen molemmat ottavat kolme kyytiä ja Ilori on viimeinen agentti, joka on jäljellä ja peli siirtyy 1-6 tilanteeseen. Kyllä. Hyvin pelattu kyllä Playzonella tossa. Sauberi sai kyllä hyvän tommosen pikku myyrä flankin tohon keltaisen taakse ja sai siitä pikattuu Roksia alas, mikä meinasi, että Roksia ultikin tippuu alas ja siinä oli kyllä vastustaja aika avonaisella, mutta tradet ei mennyt ihan täysin kohilleen tuolta Visun puolesta. Et sai hyviä pikkejä siihen, mutta ei riittänyt sitten tarpeeksi miesvoimaa siihen tradetakseen kaikkia. Sitten jäi vähän yksin sinne Nomi. Tulee haikitti, se on hyvää damagea hiiperiä, mutta täällä on Visu Gaming, niin taas on Dessu ja Frenzy ja vähän pienempää pislaa ja pyssyy, että pitäisi olla aika vahva Playzonen rundi, mutta täällä on hyvä stack kyllä A-puolella. Löytyy neljä tyyppiä Visun puolelta. Nyt katsotaan sitten polvella tulee siihen ensimmäinen, mutta juurikin menee Roksien siihen kyykkyyn ja näin ollen sitten polvi tuossa kuolee, niin myös hiperia. Nyt tässä ruvetaan sitten työstämään A-saitille. Kumminkin
tehdään pientä kääntöä tuonne B:lle. Siellä on sitten Miika valmiina, jos tänne B:lle tullaan, mutta lähtee myös fiksusti ehkä peruuttelemaan. Katsotaan nyt vielä minne tässä tullaan. Nomi ottaa yhden siitä pois pistoolilla ja saa siitä sitten vähän kovempaa vandaalia kyytiin. Kyllä. Siellä ollaan. Okei. Okay. Xauberi ottaa ressin siitä hiiberistä ja okay. Nyt ollaankin 4v4 tilanteessa täällä. Ja vähän parempaa pyssyä upgradeattu, niin tässä voi käydä vielä mitenkä vai? Kyllä, ja Nomilla on vielä tuo ultio hiipri ottaa aivan loistavan piikin siitä, mutta... Täältä tuleekin Iluri ottaa yhden Xauberin siitä ja hiipri jatkaa työstöä samanlaista. Nomi ottaa sitten sukapommin pois ja nyt on päällä vastaan kahdella tilanne. Kääntynyt kuin varka Ilurille tästä kolmas fragi kyytiin. Ja nyt on sitten jälleen kerran enää Nomi jäljellä ja... Nomi joutuu taistelemaan täällä ottaa kolmannen siitä ja nyt on enää yksi Cypher tuolla jäljellä. Lähtee sitten skannailemaan. Katsotaan, tuleeko haastamaan tämän aivan saman tien. Hän tietää, että Nomi kääntää juuri pois! Nomi kääntää juuri pois! Ja eikä pysty sitten tuosta saamaan fragin aikaiseksi, vaan se on fakin. Ja tilanne meillä siirtyy 1-7. Kyllä. Olipa hienot pikit hiiperin. Sai hyvin kaksi pikkiä siitä Tessulle. Nomi paino vielä se sova ulti siihen supporttaan. Sai yhden pikin siitä. Sai vähän hiiperin taakkaa niskasta pois. Mutta sieltä tuli Iluri kyllä tosi hyvin hiiperin kylkeen. Ja sai siitä pikin. Sai vielä toisen siihen, olisiko ollut Miika siihen midiin, mutta sitten vähän käänti selkää Nomille, Nomi sai hyvä piki ja 1v1, veikun niillä oli vähän parempi info, parempi posi siinä ja voittaa kyllä vahvasti torun. Täällä sitten hyökitään saman tien tänne B-saitille, polvi ottaa sieltä ensimmäisenä, nyt nähdään sitä polven operaattoria peliä, menee tähän Uudenmaan vielä haastamaan, siellä käytetään myös ultia, nyt nähdään sitten missä tämä polvi on. Polvi on paljon kiinnostaa, vaikka tulee keitsi ja saadaan vähän ultillakin tietoa ja informaatiota. Nyt polvi lähtee sitten karkuun, koska alkaa tulla piikkaisen kiire ja vaihdetaan sitten positionia hieman tänne turvallisimmille vesille. Kyllä, ja Xauberi ottaa hyvä piki sitten, kun nyt tässä on 4v3 situation polvi. Nyt tulee polvelle sitten lisää siitä fräkiä kyytiä ja Ilurille annetaan sitä höykyä oikein kunnolla vettä niskaan ja... Sitten katsotaan täällä nää yksi kaveri jäljellä. Ja kun polvi hakemassa senkin, ei, tässä on sitten vanha kunnon maisteri täällä Xauberi ja ottaa sitten 1-2-7 tasoittaa. Kyllä, oli hyvä rundi nyt Isulta ja saatiin kyllä hyvin tuo polvin operaattori, eka pikki siitä. Se pikki saatiin vissiin treidattua takas, mutta hyvin Xauberi holdaa sieltä keltaiselta. Saa pikkiä sieltä, saa Nomi taisi saada midistä vielä pikkiä ja sit polvi ottaa siitä yhden operaattorilla, kun kävelee suoraan crosshairin ja Xauberi finissaa rundia. Tosi hyvin pelattu Visulta tuo rundi. Vähän lisää tuommoista. Polvi tarvii kyllä pelastaa nyt vähän Visu tällä operaattorilla. Katsotaan, polvi menee sitten tällä. Tässä kyllä saattaa olla nämä kaverit tietoisia, että polvi tulee äärettömän aggressiivisesti tämän aina katsomaan, mistä sieltä sitten ensimmäinen polvi näyttää kyllä loistavaa peliä. Tää kumminkin haastaa saman tien Iluri hänet ja täältä saadaan, päästäänkö toi operaattori sitten pelastamaan vaiko eikö? Käytiinkö sitten itse asiassa noukkimassa kyytiin vai ei? Mutta kyllä toi polvi, on se kyllä, se on nopea kaveri. On ja se kyllä ottaa tommosia tosi rohkeita piikkejä. Iluri kyllä tradesta on aivan älyttömän hyvin. Sai insta-trade siitä ja no nyt on Playzonella 4v2 ja Roxia sai vielä Miikasti pikin. Pikin kun Miikasti puski B-aulaa. Aika hyvä pusku oli Miikasti, mutta vähän huonolla ajatuksella ehkä ja Roxiella oli sitten. En tiedä oliko parempi aimi vai parempi spotti siinä. Nyt ollaan 3v2, mutta tää on kyllä ihan tehtävissä vielä Visun puolella. Joo, kumminkin tässä kahdella vastaan kolmella mennään ja nyt päästään täältä sitten juoksumaan A-saitilla. Aikaa on, sitä löytyy ja Hiberi lähtee sitten työstämään täältä katsomaan A-saittia. Nomi ottaa sieltä jos ensimmäisen, joten tässä homma hieman helpottuu. Katsotaan pystyykö Visu Gaming tästä sitten tekemään vielä heille rundiin. Iluri kumminkin ottaa sieltä yhden ja nyt nähdään vielä Hiberin toimesta, että missä tämä kaveri on. Menee juuri siihen taakse piiloon, sieltä Hiberi laittaa menemään. Nyt pitää ottaa ehkä puolen väliin feikin, ei vielä lähde tulemaan. Haistaa tää tosikin, olisi painanut ehkä puoleen väliin, ehkä koittaa mennä sieltä, no niin, ja siitä kerkeekö laittamaan, on mennään pikkasen tiukka purku. Nyt en tiedä miten käy, kyllä taitaa mennä kyllä loppuun kerkee. Asti. Kyllä. Helppo homma. Ei, siellä vähän alle sekunti jäi ja oli kyllä aivan, sanoin, että oli tehtävissä tuo tilanne. Vaikka Iluri pelasi kyllä tosi hyvä positioni siihen, tosi aggressiivisesti siihen CTC ja sain omista pikin, mutta Hiiberi kyllä tradee se ja ottaa vielä tosi hyvin tuon Feiguni. Feiguni kyllä arvasi, että Hiiberi feikkaa ton defusen ja aika hyvin. Oli ja majaili siellä. Kyllä. Tappoi aikaa ja
Tossa nyt no, helppoa täältä, mutta täältä aina sen hieno huudellakin olisi pitänyt ottaa heti puoleen väliin, mutta käy se noinkin. Käy se tolleenkin, että rundin voitto sieltä tuli, niin. Se on tärkeä, se merkitsee. Näin se on. Nyt sitten katsotaan, täällä lähtee puskemaan A-saitille 4 agenttia, ja Hyperi on ensimmäinen valmiina ja antaa vähän sitä, antaa sitä hyvää tonne. Ottaa pikkasen damagea tässä ja Hyperi lähtee sitten kääntämään vielä pois. Nostetaan Dronekin katsomaan tänne B-saitin perukoille, anteeksi A-saitin. Ja näin saadaan sitten hyvä pikki siitä kaverista ja tiedetään missä tämä lymyää. Katsotaan taas mitä Hyperi tekee. Hyperi tekee äärettömän isoa peliä tässä ja nyt jos katsoo vielä pääseekö, ei päässyt ihan sinne. Feikunen spottas kyllä. Taisi olla ja nyt kaikki kääntävät vielä sitten katsomaan tätä Hyperiä, mutta herranjestä! Hyperi ja polvi niittaa sitten kaksi miehen. Sieltä on laitettu Ilurin toimesta sitten pikkasen vauhtia, mutta kyllähän tuossa voiton vei Visu Gamingin. Kyllä, sieltä spotattiin Hyperi, mutta silti Hyper-polvi-kompo saa kaksi pikkiä siitä yhden sijaan ja nyt Nomi ottaako vielä lisää? Lisää pistää Nomi pakettiin, kun tää Nomi on löytänyt oman vaihteen silmään täällä. Roksia kumminkin ottaa kolmannen ja nyt sitten nähdään Roksia vastaan Miika. Miika on painanut täältä ja Viperien matsit tässä kyseessä. Toisaalta on ulti kiinni, Miika lähtee nyt sitten puskemaan tänne suoraan myrkkysavuun. Katsotaan sieltä näkikojalat, ei, koska on täällä savun takana. Mutta sieltä Miika tekee iso peli ja laittaa runtua oikein kunnolla. Pistää sitä menemään oikein sitä hyvää ja käykö vielä sitten katsomassa asetta. Sieltä käydään vähän ottaa parempaa pyssyä kyytiin ja mä veikkaan, että toi annetaan Mr. Polvelle. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti Polvi on niin vankka tuolla operaattorilla. Pelaspa hyvin Miikasi tossa. Ei antanut Roksielle yhtään aikaa sen jälkeen, kun Roksia sai pommin maahan. Meni suoraan siihen ultiin. Haisto, mihin suuntaan Roksia lähti. Ja sai hyvän pikin siitä suoraan selkään. Tosi hyvin pelattu Miikasti. Aivan loistava. Se Miikasti joutunut vähän istuu tuolla B-puolella nyt, että sinne ei oikein olla tultu. Ja se on, aina kun ollaan tultu, niin siellä ollaan kyllä polvin bossi puhunut tai jotain muuta. Mutta tosi hyvin pelattu Miikasti. Miikasti on kyllä tosi vankka pelaaja. Joo, ehdottomasti. Nyt sitten katsotaan 4-7 tilanteesta, käytetään toi ulti ja pusketaan saman tien täällä. Näkeekö sieltä? On tosi lähettä, että Xauber saa sitten ensimmäistä ja katsoo seuraavaa. Nyt se menee päipääse karkuun, Iluri tappaa sieltä menemään Xauberiin, mutta Miika on ottanut myös sieltä ensimmäisen. Miika joutuu pikkasen tanssimaan tässä ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Miika käyttää ultin loistavaa tekemistä B-saitilla ja sillä saadaan eristettyä toi spike takaisin kohti A-saittia, mutta täällä on sitten tämmönen pikku loppuvastuus nimeltä Polvi. Polvi siirtyy tähän pitämään ja katsotaan juuri siitä kääntyy ja siitä laittaa menemään, Polvi tappaa Iluria. Se on kiitos moro. Ja Polvi kiittää ja kuittaa. Kyllä, ja Feiguni on tässä sen verran lovi, että ei pitäisi olla mitään chanssia, vaikka saisi yhden pikin ja Miikasti ottaa sen kyllä. Helposti haistaa missä Feiguni voi olla, että se on siellä keittiöstä tullut ja suoraan. Ja käännetään puolet, katsotaan menikö oikein, ainakin näyttäisi omaan silmään, niin tää oli meinaan tuossa kaudella ykkönen, niin ei kääntynyt oikein, mutta rajoitti teki loistavaa duunia ja sitten saatiin käännettyä. Muistellaan historiikkia vielä senkin verran, niin sitten oli kolmas kartta, niin se, vaikka käännettiin oikein, niin se käänsi siellä vielä kertaalleen. Ja sitten oli vielä semmoinenkin, että meni noin värit väärinpäin tässä, kun nähdään polvion punaisella tuossa vasemmalla näkyy. Niin se sekoitti, se täytyy sanoa, että se pisti niinku oikein kunnon sekamelskan päälle. Et siinä ei tiennyt enää, mikä matsi kyseessä, pelattiinko Overwatchia vai mitä, mutta Joo, mä muistan siinä, kun kattelin niitä. Oli ne ekat kerät tuli, ne oli, että mitä täällä tapahtuu. Kyllä. Tämä on kumminkin saatu korjattua 5-7, meillä jatkuu peli ja nyt sitten nähdään, miten tämä Visu Gamingkin lähtee hyökkäämään, ainakin todella aggressiivista. Tänne hyökätään täältä, laittaa polvi ensimmäisen nippuun, antaa siitä jettien matsit oikein kunnolla. Ja Hyperi tulee tänne ja kovaa tekemistä, tappaa siinä sukapukimi pois. Nyt kumminkin Feikini treidaa sieltä ensimmäisen, tappaa Nomi pois ja nyt katsotaan Hyperi tässä iso peliä tekee, Mr. Hyperi ottaa sitten yhden kovaa työstöä tältä kaverilta ja kyllähän täytyy sanoa, että Visu Gaming on tähän mukaan höykyy tullut. Kyllä ja aivan älyttömää luhimimista sieltä Hyperiltä. Pääsee CTC, ottaa sitten vielä piki ennen kuin tähän tulee Roksia ja Iluri, mutta tää muuttuu 2v2 ja tässä on kaikki chance. Onpa hyvä positio polvella. Taas mitä mihin uskotaan sitä Iluri nyt en kumminkaan ensimmäinen lähde haastamaan siellä polvella. Oi mitä ihmettä tapahtuu, Iluri ottaa aika ilmaisen polvessa. Se oli kyllä ihan täysin polven fragia. Iluri vanha kunnan kalju ottaa siinä kolmannen ja laittaa tämän pelin kuulkaas 5-8. Kyllä. Huhhuh. Olipa hyvä rundi Ilurilta.
vähän tota noin niin ehkä hyvä tuuri siinä kävi, että Sauberi oli vähän varpasillaan ja sitten se dartti spottasikin Sauberin, kun ei huomannut ehkä spottaa sitä darttia, kun siellä polvea puskettiin, mutta joo, oli kyllä, polvi sai siitä yhden fragin, mutta oli kyllä ehkä polveen fragi tuo iluri toinenkin siinä siitä. Niin, siinä mun mielestä siinä katsottiin kumpikin katto oikealle. Siinä meni viperi eka, polvi antoi sen mennä vielä pitkälle ja iluri tuli perässä, niin no. Ei se ei aina osu, tiedät hyvin. Minäkin tiedän. Kyllä, ei se mä tiedän paremmin, että joo, ei se aina osu. Ei se todellakaan. Nyt nähdään kumminkin 50 painaa tämmösen spesiaali tästä. Midistä puskutaan todella aggressiivisesti. Täällä on Roxia kumminkin valmiina ja niin. Ja myös Hyperi antaa kunnolla runtua tälle Roxille, joka tappaa tosta polven. Mutta Feikinelle sitten kaksi nippuun siitä ja pitää hyvin tuota B-saittia. Ja näin on sitten enää Miika jäljellä. Miika sitten viimeisenä jäljellä Feikinelle siitä kolme ja Feikinelle tosiaan 18 fragia, kovaa työstöä kyllä nyt sitten Blatesonin joukkueelta. Kyllä, täällä on Feikunin ja Iluri ollut kyllä aivan älyttömässä liekeässä. Okei, Feikunin otti tosta tuota ekofragit pois, kolme fragia siitä, mutta on kyllä Feikunin ollut todella kovassa loistossa. Mut Iluri on kyllä ollut ehkä se klutsipelaaja tässä, et on ollut tosi vahvoja rundeja, tosi tärkeitä rundeja Ilurilla. Ja nyt pitäisi nähdä vähän lisää siitä, täällä tullaan nyt Visu Gamingin puolelta aserundille ja nyt tarvitsisi kyllä Iluri ja Feikuni aivan vahvassa loistossa tälle rundille. He lähtevät tekemään isoa peliä tuosta midistä, mutta Visu pelaa tämän tosi nopeasti A-saitiin ja ollaan jo aika pitkällä, joten ei taida tulla tämmöistä pikku yllätysmomenttia, mutta tästä kohta ruvetaan painaa sisään, koska pelottavasti täältä ruvetaan pikkuhiljaa kävelemään ja jos ei tähän ole sitten tuolla Nomi valmiina, niin voi tulla kyllä kyytiä oikein runtua kunnolla. Hyperi kuolee siellä, niin myös Nomi. Ja nyt ruvetaan puskemaan vielä tuolla selästä. Ja tasa paikkaa tällä hetkellä Visu Gamingin joukkue. Sieltä sitten polvikin syödään pois ja kaksi enää jäljellä. On tosi hyvä plankki Blatesonelta siellä ja 4v1. Pystyykö Xauperi tekemään tälle mitä? Ei pysty. Ei se kyllä pysty. Sieltä tulee Potsuka Bobby vähän Spider-Manina siellä suoraan roupeesta. Ja olipa kyllä hyvä pelas Blatesonelta. Siinä laitettiin midi dartissa, ei näkynyt mitään, lähdettiin puskemaan suoraan saman tien flankkiin. Sieltä ei Nomi olettanut niin nopeat flankkiin. Spottas yhden, mutta se kolmel tyypillä treidataan pois ja pelasi kyllä Blatesonen hyvin. Se haikitti sai vielä tosi hyvin yhden fragin ja pääsi pois sieltä. Tuommoinen pikku pinchin move tuosta. Kyllä, tässä täytyy muistella historiankirjaa, niin katsotaan toistaako historia itseään. VTP aikoinaan tuli karsintaturnauksen kautta itse pääliigaan ja niin teki myös Blatesonen. Tuli karsintaturnaukseen, niin katsotaan nyt. On aikaista vielä sanoa, että tässä on vielä monta kertaa jäljellä ja sieltä laitetaan sitten polvi. Niitataan siihen, mutta tämmönen historiikki Felin kapeista. Niin. Kyllä, tässä voi olla, että historia toistaa ja tosi vahvaa Blatesonen ollaan nähty nyt tässä Iceboxissa. Huhuja, mutta saa nähdä, että kantaako sitten tuohon seuraavaan karttaan. Ja on tässä vielä chanssiä Visu Gamingille. Ei missään nimessä, Visu ei mun mielestä ollut yhtään niin kuin takamatkalla. Vaikka tulos on tommonen, niin erittäin loistavaa tekemistä. Ja on kyllä, ja todella vahva jengi. Blatesoni on vaan pelannut niitä pieniä tilanteita hieman paremmin ja saanut hieman paremmin pelattua nämä sitet. Ja muutenkin vähän yksilöpelaaminen on ollut ehkä tuommoiset klutsien puolella Iluria ja Feikunin puolella enemmän kuin kyllä Visu. Mutta täällä tulee plantti maahan nyt. Ja Hiperi pääsee aika hyvään spottiin, mutta lähteekö tästä vielä haastamaan sitten? Siellä antaa kyllä hyvän vastuksen siihen. Ja nyt tulee kyllä joka puolelta, eikä ei pysty siihen Hiperi vastaamaan, heittää silmän siihen. Mutta se ollaan ihan lohtu, kun rupeaa tulee joka puolelta sitten vastustajia. Sukabob täällä. Parvekkeella lähtee sitten hyvästämään tuonne saitille siellä spike, mitä pitäisi sitten päästä purkamaan. Täältä sitten Roxy ja kumppanit tulevat hyvä seinä siihen. Painaako suoraan sitten loppuun asti? Taitetaan laittaa, kuulkaa, loppuun asti. Yritys ainakin. Xauberi tekee työstöä, sinne pitäisi mennä, koska toi menee ihan juurikin loppuun asti. Noin se menee ja 5-11. Siinä oli kyllä loistavat suojat ja hyvin vielä suojattiin sitten agenttien toimesta purkua. Kyllä, olipa tärkeä seinä siihen sitelle, että saatiin se pommi defusettuun, mutta 5v3 Visu sai 3v2 sen, mutta harmikseen Sukabobi sai sieltä defusettua seinän takaa pommiin ja ei oikein pystynyt Visu tekemään siihen mitään. Sähkö tuli, mutta ne taisi jäädä hieman vajaksi ja seinän toiselle puolelle. Tässä nyt joutuu
joutuu tota Visu tyytymään. Tämän rundin häviää. Ja näin täällä tullaan, käytetään vielä toi Viperin ulti tähän saman tien. Jokee, ja sieltä sitten lähtee Hyperi itseasiassa aika mielenkiintoinen. Sinne mennään, saman tien kumminkin toi Viperi päästä tappaa. Hyvä silmä sinne, ja mennäänkö sillä haastamaan? Ei Hyperi tällä kertaa sinne mene, mutta nyt mennään sitten ja toimitetaan Hyperin. Nää katsoo, että siinä se on, mutta siellä on Mr. Polvi ja ottaa sieltä yhden pois. Ja näin ollen käännetään sitten yksi kaveri täältä operaattorissa kanssa, tulee sitten kurkaamaan. Mutta missä on viimeinen viisa vastus? Siinähän se on, ja kyllä pääsee niittaamaan tämän kaverin vähän helposti. Siellä on tämän viimeinen jätti jäljellä. Ja nyt katsotaan, pystyykö sitten puolustamaan tämän. Tämä kumminkin säästetään, mutta tässä onkin nyt se kysymys. Lähteekö Visu tämän sitten? Haluaako lähteä haastamaan? Kyllä mä veikkaisin, että tässä Visu lähtee haistelemaan sitä operaattoria. Visulla on siellä, millä on oikeastaan ainut, jolla on hyvät rahat, niin en tiedä. Ei välttämättä lähetäkään hakemaan sitä operaattoria. Okei, Miika sitten lähtee. Miika vähänkö, jep. Kyllä. Ja vähän tuokin paha paikka tavallaan, että jos tuonne lähdet haastamaan, niin pitäisi tulla melkein kolmella, mutta tässä tuommoista pientä työstöä tekee Miika ja Nomi. Kyllä. Miikalla on itse asiassa sinänsä hyvä positio, että jos se tuosta siteboksin päälle tulee, mutta ei kyllä taida kerkeä. Kaikki te saa tuo operaattori savettu. Oi, että kun siinä oltiin jo lähellä kyllä. ei se kaukana ollut. Ei todellakaan. Ja nyt Visu Gamingi sai ensimmäisen attack-rundin. Vaikka attack on näyttänyt tosi vahvalta, niin nyt vasta ensimmäinen rundi. Ja saa nähdä, lähteekö tästä Visu Gamingin pallo pyörimään. Ja saa vähän enemmän rundeja tuohon peliin. On tuolla High Kittikin näyttänyt Playzonelta niin vahvaa pelaamista, että kyllä se paha on Visu Gamingi. Paha on. Oh, ja nytkin nähdään kolmella, pidetään jälleen kerran A-saittia, siinä on vaikea tulla ja katsotaan, on todella lähellä itse, ampuu siihen seinään, tai nähdään just pari pikseliä, kun menee sitä ylös, ja näin. Sitten loppupeleissä se Hyperi niitataan siitä, ja tulee sitten polvi tänne, ja sieltä laitetaan kyllä pari mieheen. Hyperi käydään kumminkin nostamassa tässä Xauberin poimin, päästään vähän tasoittamaan 4-5, mutta tässä on tämä kaveri, ja kolmas siitä kyytii, kolmas tappo tähän, ja Hyperi uudestaan tapetaan siinä. Kyllä, Hyperi kuolee uudestaan samalle operaattorille. Nyt tulee kumminkin pikkasen runtua tänne Aikitti ja 10 HP:tä jää hänelle. Nomi on siellä yhden seitsin sitten tappaa, niin nyt saadaan vielä tieto, missä nämä agentit ovat. Ja sieltä sitten Nomi niittaa tämän operaattorin äärettömän tärkeä fragi, koska nyt päästään sitten 3-3 siirtämään tätä seuraavaa puskua, mitä Visu lähtee tekemään tuosta saitille. Ja tuotahan toi viimeinenkin Viperi juoksentelee kaukaa, joten nyt pitäisi puskea. Kyllä, mutta tässä lähdetään vähän haistelemaan tuota flänkkiä. Visu Gamingilla on sinänsä hyvä, että Nomilla on tuo ulti, että jos pommi saadaan alas, niin siinä voidaan pelata sitä ultilasta pommia vähän aikaa siitä. Ja Xauberi heittää tuohon Sage seinä, mutta siinä on pikkuinen käppi, mutta käppi toimii Xauberin puoleen. Ja nyt on toi viimeinenkin Viper tänne sitten tullut Nomille kolme siihen, ja nyt nähdään sitten yksi vastaan yksi tilanne. Xauberi lähtee jahtaamaan tuota Cypher-pelaaja Feiginiä tässä ja katsoo vielä tuonne takaisin A-saitin, että sieltä on Xauberi tulossa. 8 sekkaa aikaa, nyt pitäisi saada sitten spikeja kiinni jo. Nyt ruvetaan laittamaan se Xauberin toimesta. Taitaa pistää loppuun asti. Noin, sinnehän se saadaan, mutta katsotaan. Xauberi fiksusti vielä tuossa pelaa. On mennä lähellä, ettei enää toisiaan. Sieltä niin, ja Feigini laittaa sitä kolmannen pakettiin. Ja tämä peli tulee siirtymään 6-12. Jälleen kerran hyvää pelaamista Feigonilla. Menee tuonne sitten ainoaseen kulmaan, jossa tietää, että sillä on aivan älyttömän kova hyöty. Xauberi ei pysty hakemaan sitä sieltä, Xauberi on pakko plänttää. Ja sitten arpoo siinä, ei se voi muuta tehdä, kun arpoo vähän, että missä täällä sitä Feikunia on. Kun on niin monta positiona, mistä voisi tulla. Ja siinä ehkä vähän etua sai, näki ehkä Feikunin aikaisemmin, mutta Feikunin älyttömän kova flikki siihen, eikä Xauberi kyllä pysty tekemään. Hei, muistutetaan katsojia, kirjoittakaa chattiin kotipizza, jos haluatte voittaa kotipizzan lahjakortteja. Kirjoittakaa chattiin Jims, jos haluatte voittaa Jimsin lahjakortin. Niin helppoa se osallistuminen on. Mutta katsotaan, 6-12 tilanne, ensimmäinen mappi meillä kyseessä. Semifinaalia pelataan ja Iceboxia tässä ollaan rummuteltu 18 rundia. Ja nyt sitten katsotaan, päättyykö tämä tähän vai nouseeko Visu Gamingi täältä sitten kuilun. Siellä on todella lähellä, että meinaa Feiginit sitten nipauta, mutta lähtee sen heti kääntämään, koska saadaan tietoa, että siellä ylhäällä oli Feigin. Tässä nähdään tuolla
kova peli Hiperiltä, mutta oliko tässäkin, totta kai aggressiivisuus toimii, mutta tällä kertaa ei tulosta, ja nyt on kyllä kovaa höykyä tällä hetkellä Blatesonen puolesta, ja nyt on enää siellä Nomi jäljellä, Nomi on siellä jossain, tappaa Fakenin siitä, pystyykö Nomi kantamaan vielä koko lopputiimi.